Joo, eli tosiaan on Kristiina Heinonen, Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliiton toiminnanjohtajana toimija. Kiitos, että on saanut tulla tänne näin perjantai-illan viimeisiä viedään, mutta on ollut tosi mielenkiintoisia avauksia tässä, että on saanut paljon itsellekin nyt uutta semmoista taas ajateltavaa tähän meidänkin työhön. Ja SUH, eli Suomen uimaopetus- ja hengenpelastusliitto, niin me ollaan tämmöinen koulutusvalistusorganisaatioksi nimetty, ja meidän perustehtävänä on siis uimataidon ja vesiturvallisuustaitojen edistäminen ja sitten myöskin näihin liittyvien olosuhteiden edistäminen. Et me nähdään, että jokaisella tulisi olla mahdollisuus oppia uimaan ja ennakoimaan näitä tämmöisiä vaaratilanteita, mitä syntyy, ja itse asiassa sitten myöskin osata pelastaa toinen ja itsensä sieltä vedestä. Et nämä on varmaan meidän 60-vuotisen historian aikana ollut aika lailla pysynyt samanlaisena tämä meidän tehtävä sinänsä. Tässä on meidän, me ollaan tämmöinen 11 järjestön järjestö niin sanotusti, eli meillä on siellä erilaisia järjestöjä, jotka meidät on silloin aikanaan perustanut, pikkusen siihen on tullut lisäystä vuosien saatossa, mutta käytännössä tässä on tämä meidän ryhmä. Sitten ajattelin nostaa muutama, meillä on siis pinnalla 2020 strategia uusi tänä vuonna alkanut, ja siinä nyt ajattelin nostaa muutaman tämmöisen keskeisen tavoitteen, jota meillä on, eli uimataitoisten määrän kasvattaminen. Siellä on jonkin verran lukujakin esitetty siitä, muun muassa esimerkiksi lasten uimataidon lisäämisestä. Mä palaan pikkusen siihen kohta. Ja samoin hukkuneiden määrässä me ollaan ihan aika kunnianhimoinenkin tavoite laitettu sinne, johon tosin ei ihan yksin ehkä pystytä sitä edistämään, mutta että se olisi yleensä sitten, että päästä 100 alle, niin se olisi jo kova suoritus. Että suhteutettuna sitten just muihin pohjoismaisiin esimerkiksi, niin meillähän on luvut selkeästi suuremmat. Ja sitten yksi tämmöinen iso tavoite on se, että meillä olisi tämmöiset määritellyt tavoitteet, niin kuin myös hukkumiskuolemien ennaltaehkäisemiseksi, että semmoisia lukutavoitteita, mitä esimerkiksi liikenneturvallisuuden puolella on, niin ei ole olemassa sitten täällä hukkumisten ennaltaehkäisyssä. No sitten ehkä sitä tilannetta vähän, niin meidän tämmöisten uimataitotutkimusten mukaan, niin tämä on ihan tuore luku nyt, että itse asiassa on, julkistetaan ihan tässä vuoden vaihteessa varmaan tämä, mutta sieltä pikkusen ennakkoa jo, eli 76% kuudesluokkalaisista uimataitoisia, kun tämmöinen pohjoismainen määritelmä, mikä on hyväksytty Pohjoismaiden kesken, eli veteen tiputtuaan 200 metriä, kun pystyy uimaan siitä 50 metriä selällään, niin silloin me katsotaan, että on sen tyyppisesti uimataitoinen, että voi ehkä sieltä pelastautua ja mahdollisesti sitten jopa odottaa hetken aikaa siellä sitä apua, että se on semmoinen tietty rajapyykki. Ja tässä täällä onkin tullut mainittua siitäkin, että tilanne on eri kunnissa hyvinkin erilainen. Siellä saattaa olla joissain kunnissa, missä sit ei esimerkiksi ole uimahallia siitä riippuen, tai sitten ei ole muuten resursseja järjestää sitä uinnin opetusta sen opetussuunnitelman mukaisesti. Eli nykyisessä tässä opetussuunnitelmassa, joka tuli voimaan nyt tässä syksyllä, niin sen mukaan siellä on, että kaikilla luokka-asteilla tulisi olla uinnin opetusta ja sitten myös näitä pelastautumistaitoja. Mutta siinä on selkeää eroa, ja siinä on sitten myöskin ihan prosentuaalista, että se saattaa olla 90% jonnekin 60% se ero eri kunnissa, tämä prosentit sitten liittyen siihen, että osa sitten kuitenkin oppii siellä koulusuimaan, vaikka totta kai vanhemmilla ja sitten muilla tämmöisillä vapaaehtoisjärjestöilläkin on iso rooli siinä. Ja kuten täälläkin on mainittu, niin hukkuminen on yksi yleisimmistä tapaturmaisista kuolemansyistä myös Suomessa, että sitten on myös ehkä siitä mielessä, että globaalistihan sitten maailmanlaajuisesti tämä ongelma on sitten vielä paljon suurempi lasten osalta, että siellä on useita asianmaita esimerkiksi, missä hukkumiset on niin kuin kaikkein suurin kuolinsyy lapsilla, esimerkiksi Kiina, Taimaa, Bangladesh, siellä on tämmöisiä maita, niin siellä eniten mukaan lukien kaikki taudit tai muut tämän tyyppiset, niin on se ongelma on siis sillä tavalla suuri, mutta meilläkin alle 25 vuotta noin 10 vuodessa oli se luku, niin siinä mielessä on edelleen tehtävää. No sitten mitä me SUHissa ihan konkreettisesti tehdään, niin me koulutetaan ammattilaisia lähes 3000 vuodessa, eri uimaopettajia, ohjaajia ja sitten uininvalvoja, rantapelastajia, jotka sitten siellä paikallisesti tätä uimataitoa ja näitä meidän muita tavoitteita sitten turvallista olemista siellä uimahalleissa vie eteenpäin muualla. Sen lisäksi viestitään, vaikutetaan, eli me kampanjoidaan paljon. Tällainen perinteinen Viisaasti vesille-kampanja on meidän tällä hetkellä koordinoima. Saadaan siihen raha-automaattiyhdistyksen rahoitusta. Siinä on muitakin tahoja mukana. Ja kannattaa käydä kurkkaamassa tuon nettisivulla. Se on tiiviissä tiedossa erilaista vesiturvallisuustietoa erilaisiin olosuhteisiin ja monennäköisiin harrasteisiin eri vuoden aikoina. Tuotetaan paljon ohjeita, suosituksia, erilaista materiaalia. Mä kohti muutaman semmoisen ihan käytännön esimerkin siitä,
että minkälaisia ohjeistuksia. Sitten me neuvotaan paljon olosuhdeturvallisuuskysymyksissä, esimerkiksi rantojen riskien arviointia, tämän tyyppistä, että milloin pitäisi olla siellä vaikka se rantapelastaja paikalla, että milloin se pitäisi olla valvottu tai tämän tyyppisiä asioita. Sitten uimahallikenttä on sinänsä meillä tämmöinen allasturvallisuuden, me järjestetään sitä koulutusta, mutta myöskin paljon sitten Tukesin kanssa esimerkiksi tehdään yhteistyötä siinä, että siellä olisi turvallista sitten jokaisen uida. Olla uimahalleissa siellä aika vähän itse asiassa hukkumisia tänä päivänä enää tapahtuukaan, mutta läheltä piti tilanteita kyllä ja veden alta pelastamisia yllättävänkin paljon kuitenkin. Ja tehdään paljon viranomaisyhteistyötä ja vaikutetaan lainsäädäntöön, niin kuin nyt vaikka esimerkiksi tulevalla tuohon vesiliikennelakiin, joka on tulossa, uudistetaan ja siellä on esimerkiksi pelastusliivien käyttöön liittyvä asia. Sitten nopeasti muutama tämmöinen meidän vielä ihan uusin juttu on lapsesta veden ystävä sivusto, jossa on sitten ja siihen liittyvä tämmöinen opas, joka on sieltä sitten maksuttomasti kahdella kielellä ladattavissa, siellä on videoita ja muuta, eli ihan käytännönläheistä ohjeistusta vanhemmille siitä, että miten siellä ihan kylvetystilanteissa ja muissa tämän tyyppisissä voi sitä veteen totuttautumista jo lisätä. Ja myöskin yksi iso lähtökohta siellä on se, että me halutaan kaikessa, että lapsia ei tule koskaan jättää yksin veden ääreen, että se on semmoinen, mikä siellä tulee sitten esille myös monessa kohdassa, mutta siellä on tietoa meidän turvallisesta, meillä on tämmöisiä turvallisia vauva- ja perheuintipaikkoja, jossa on tietyt kriteerit, turvallisuuskriteerit ja laatukriteerit olemassa, niin meidän sivulta muun muassa sit löytyy ne, että osaa sinne mennä harrastamaan, jos haluaa sit ohjatusti harrastaa. Ja muutenkin sinne veden äärelle vähän turvallisuusvinkkejä. Ja tässä on meidän yhteistyökumppanin kanssa, sit he on mahdollistanut meille tämän LähiTapiolla sitten tämän tuottamisen, mutta tehdään. Tätä saa siis sitten sieltä käydä lataamassa tai sitten voi kysellä myöskin, että pystyy niin kuin lähettämään tätä. Ja toivotaan, että me neuvoloiden kautta esimerkiksi on sitten LähiTapiola-alueyhtiöt toimittaa sitä muun muassa osittain ainakin neuvoloihin. Ja mahdollisimman paljon toivotaan, että me saataisiin tätä liikkeelle, tätä materiaalia. Ja sitten toisen nostan tämmöisen, missä me ollaan mukana, mikä on kylläkin koululiikuntaliiton koordinoima, mutta on monta järjestöä siinä mukana. Siellä on Vesisankarit, jotka on kulkenut paikallistapahtumia, jossa on aika tuhansia lapsia, nuoria ollut mukana tässä nyt parin vuoden aikana. Ja vielä ensi vuonna ainakin tuo Reijo Rautavuoma-säätiö meitä rahoittaa sen osalta. Ja siellä opetellaan ihan konkreettisesti just niitä taitoja, että miten puet pelastusliivit tai millä tavalla vedessä voi sitten niiden kanssa liikkua. Tai kaikenlaisia muitakin tämmöisiä ihan toiminnallisia harjoitteita ja muita löytyy opettajille esimerkiksi, mitä voi eri niin kuin oppiaineiden tunneilla myöskin käydä, että ne ei ole pelkästään liikuntaan liittyviä. Mutta käykää ihmeessä tutustumassa vesisankarit.fi-sivustoon, lapsesta veden ystävä ja muutenkin näin. Mutta tässä vielä ehkä sitten tämmöinen loppuna, että mikä meidän kantava ajatus sillä tavalla on, että uimataito ja hyvät vesiturvalliset taidot niin antaa sitten sen vapauden nauttia siellä vesillä liikkumisesta eri vuoden aikoina ja siihen liittyen, että kaikilla on meidän mielestä oikeus nauttia vedestä. Kiitoksia. Thank you.